No niin. Iltapäivä. Meikäläinen se on kerran muuten pilkillä pessy niin persi avannossa. Ei tullu vessapaperi mukka, niin tuota siitä lähtien on pitänyt aina vessapaperi mukana, niin ei ollut paperia muistanut, niin näistä en minä sormilla pysty persittä pyykimään, niin avannossa pesin sitten persi, ei kun kyykkyy vaan avannon ylle ja siitä lappo vettä jääkylmillä helvetin veellä, niin pestä perse. Ei sinne muu auttanut. Ei oikein paskasella persille ehkä kehtu kulukkeesta. Kehän on kulukkeen loppupäivä, niin mutta onnistuuhan se siinäkin, että tuota varmaan siitäkin joku koittaa nyt nostaa syyttä, että oot saastuttanut vettä. Vettä tuot persin pesy avannossa. Mutta eihän siinä, jos joku haluaa nostaa, niin sinne vain jonon perään. Mistä tulikin mieleen sitten, niin ehkä kaikkien aikojen syytteiden nostaja, ystäväni, ikuinen kivi minun kengessä, isännöitsijä. Jotkut muistaa, jotkut ei tiedä vittuakaan nyt, että mistä minä puhun. Mutta tuota, se on se arva tarina, kun se nyt on tullut tarina. Minun ja Preikon tarina, minun ja Öljypohjan tarina. Seuraavaksi tullut on minun ja isännöitsijän tarina. Kunhan minä sen kerkien tuossa tähän, että tähän vähän aikaa mennä, kun se sinne tuunnailla, mutta tota. Siitä tullut. Ja mistäs vielä? Kaikkea mitä tuossa nyt tullut on noita tapahtumia vuosien varrella. Tässä YouTube-arvelle niistä kaikista minä kehittelen omat tarinat. Pemarista ei oikeastaan pysty tekemään sitä ehdotettu sitä pemarihommaa, mutta pemarista ei pysty tekemään, kun eihän pemarista ole mitään. Siitä nyt ei oo sinällään niinku semmoista tarinata tai ongelmia sen kanssa, että se miksi siitä kysyttää, että miksi onko pemari toiminut, niin se tullut ihan muusta jutusta, että tuota, se ei siihen liity sinällään minkäänlaista niinku tarinat. Musta pitempi aikaista, että minä tiedän ne tarinat semmoista, että semmoista jutusta just, että mihinkä riittää niinku isännöitsijä, Öljypohja, Preeko. Ne on vähän semmoisia pitkäaikaisempia projekteja, mitkä on kengässä ollut. Ja. Eihän tässä kun ollessa voi. Eilio mitätti tänään sitten yhden vuoden. Yhden vuoden mitätti tänään ja lauantaina sitten viikonloppuna vietetään tuossa syntymäpäivät. Päivät, että ei viikolla nyt oikein pysty, kun ei töissä ilta ja tuota sitten vierailtakin on vaikea, kun kaikilla sitä jätetään mennoon ja arkisia, niin pidetään sitten lauantaina juhlat yksivuotiaalle Eliamille. Mutta niin, sen voin tuu aika vierättää tulee. Eihän tuota vielä oo 3 kertaa pulla tullut uuni, että myöhän ei vaimon kanssa käytetä ehkäisyä, ei käytetä varsinkaan mitään vitun kumia. Ja tuota, näin, niin ei se kyllä se luonto pitää sitä niinku huolehtia, että jos se on tullakseen aina sitten, niin se tullaan, mutta niin ei se niin. 2 ensimmäistä tuossa napsahti melko nopeasti, mutta tuota niin. Ei on nyt ennen tullut, vaikka on tullut tuota lingottua aika lailla lingottua tuossa. Mutta eipä tässä oikeastaan tämän kummosempia turinuta tällä kertaa. Mutta jotta kuitenkin tähän niin iltaan, että ei ihan tyhjän pielen jää. Ihan tyhjän pielen jää napottamaan. Saattaa työkkiä vähän iltakahtamista sinne näkemättä nukkumaan. Nohkumaan ja tota, näin ikkästi. Vähän siinä semmoista iltaturinointia kattoja YouTubesta. Että mitten se tota, runnilordi siellä tällä kertaa turinoi. Mukavahan se on siinä sitten pikku iltapalaa ja nukkumaan. Mikähän me näin tehdä kuule ihmeessä. Yhdessä tuumittaa.
Mutta minä laitan tässä nyt tämän videon pyörätän tälle tuohon linjalle, niin pidetään tätä jatkamaan iltahommia. Ja minäkin pääsen tätä rahoittumaan. Rahoittumaan pikkuhiljaa. Uuteen päivään. Tehäpä näin. Ei tässä sen kummasempia. Ei muuta kuin ölökön kölökön.